No niin, ja olisikohan tullut déjà vu? Pikkasen tuntuu siltä kyllä. Ihan niin kuin me oltais nähty sut tässä aikaisemminkin. Vähän lähempänä, että kolmas kertaa vaan alkaa metsän puolella. Todennäköisesti. Onko sillä pehmeät kädet vielä? Onko ne jäätynyt? Hän puhunut joku viimeksi. Joo. Kieltämättä. Mistä mitään puttailla? Ai, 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 ai. No, se olikin vaikea paikka. Päästäänkö vielä tuplaa? Just! Just! Tää poistetaan tää pätkä.